Mitä? Liekkiteatteri. Tosi hyvä. Kiitos paljon. Tämä oli mielenkiintoista. Tuollakin muuten. Onko tämä ääni tähän vielä? Vaadinkin. Saahan mie sen. Kyllä mä kerkisin sen kahvin, kun piin juoda. Kupillisen kahvin ja jo juoda. Enempää. Keinohevonenkin oli olemassa vielä. Se on kaunista, kun sen osaa siinä jäädä Lagerbergin. Tuosta on jälkisiä paljon, kun Pietari kertoo meille ainakin vaaleista ja tulevista ja torstaista.
No täällä on ei. Itä-Uudenmaan Olutpankin alue numero 3. No tiedä, mutta minä loitsen täällä. Johonkin mä olen sen viskan. Täällä on ne samat kuutit, mitä äsken näytin.